No niin, ja jatketaan taas tätä käyttöauton koppulointia. Nyt tuli semmoinen huomattu, että mä purin tätä ihan turhaan näin paljon, koska kävin vähän kysymässä itteeni viisaammilta ihmisiltä tästä jakopäähommasta. Niin yksi sanoi heti, että ei kampuran pulttia tarvitse edes ottaa auki, niin kuin ei näköjään tarvinnut. Että oli se taas helvetin hyvä, että en alkanut teutaroimaan sitä. Se olisi ollut tuskien taivaalla. Mutta joo, kumminkin tuosteltiin Autodatasta no ohjeet ihan nyt varoiksi. Mutta nokkaakseni lukitustyökaluna mä käytin ihan 6 millin poranterää. Että se on ihan käypä siihen hommaan. Ja kampiakselille mulla ei ollut mitään sitä virallista työkalua, mutta merkkasin tussilla, kuten näkyy, tuon kampiakselin asennon ja siihen tuli nyt uusi vesipumppu ja toi välirulla ja toi kiristin ja hihna. Ja tosiaan niin kun hihnan vaihdossa mä käytin tämmöistä metodia. Tää nyt ainakin tämmöisessä laitteessa toimii, eli merkkasin siis hihnapyörän ja hihna. Pistin merkin ja sitten kampiakselin pyörälle kanssa laitoin merkin ja hihnaan merkin sille kohtaa ja kopsasin nämä merkit vaan uuteen hihnaan tästä vanhasta. Että toimi. Ainakin tuossa nyt kun pari kertaa pyöritteli konetta ympäri niin kyllä siellä merkit on niin kuin kohdillaansa. Jep. Mitähän sitten vielä? Nyt tässä tulee semmoista akuuttia mieleen. Ai niin, uusi laturi. Tuolla kun nopeasti pyöräyttää tonne vastapäivään, niin kyllä se päästää. Elikkä vanhassa laturissa oli tää vapaakytki hajala tosta. Enkä nähnyt oikein järkeväksi alkaa pelkkää sitä vapaakytkintä vaihtaa, että niitähän saa kyllä toki, mutta se vaatii oman työkalunsa, kyllä se irrottaminen. Ja kuitenkin vanhalla laturilla on ajettu, kuinka monta 100 000 jo, että kyllä se vähän kahisi siihen malliin, että parempi vaan pistää suoraan uusi laturi. Kyllä mä tässä nyt paljon turhaa työtä tein, kun mä en tiennyt ihan varmaksi, että miten tämä homma menee. Niin esimerkiksi nesteitä ei olisi tarvinnut valutella. Toki se oli hyvä tämän vesipumpun vaihdon kannalta, että vaikka mä olin valuttanut tuolta syyläristä nesteet pihalle, mitä sieltä tuli, niin tuosta kun otit vanhan vesipumpun irti, niin sieltä tuli niin kuin härän kurkusta vielä jäähdytin nestettä tuonne pitkin lattioita, että kauhea siivo taas täällä, kuten näkyy. Joo, mutta siitä pikkuhiljaa nippuu ja silleen. Ei tässä enää puutu kuin loput, niin sanotusti. Että kauhea kasaaminen lähinnä sen takia, kun purin pikkasen turhaan tätä, mutta ei mitään, jatketaan harjoituksia. Kyllä se taas olla tältä päivältä tässä nyt sitten. Meidän mullahan ei ole tietenkään sitä kiristäjän pulttia. Mä tuossa nyt vähän koitin myllätä kaikkia nurkkia, että löytyisikö sopivaa pulttia, mutta enpä löytänyt. Mutta en todellakaan tänään enää lähde hakemaan ja mä en edes tiedä mitä kello. Mutta mä haen huomenna sen pultin sitten. Ja tässä on ollut vähän tilanteita, kun tosiaan osien tuleminen kesti jonkun aikaa tietysti. Täytyy jollain päästä kulkemaan, niin
Tän kanssa mä tappelin pari päivää. Lähinnä oli kaasareiden putsaamista ja sen semmoista. Mutta sai sen kuitenkin toimii. Että on joku kulkupeli, millä kulkee. Mersua mä en ole vielä viittinyt katsastaa. Että se tässä on vähän siirtynyt kanssa. Mutta joo, oli vähän sellainen semikuumottava paikka kyllä, kun tuossa oli niin kuin 2 projektia oli levällään. Oli tää Audi tässä näin ja sitten oli toi Suzuki levällään. Niin oli vähän semmoinen olo, että tuleeko tästä taas yhtikäs mitään. Mutta ei mitään. Mä jatkan huomenna. Sillä lailla vain muutaman pultin tähden. Ei vaan. Kyllä se oli kiva ajella taas. Vaikka toi keli ei olekaan mikään kauhean kaksinen, mutta jatketaan nyt tätä näin autohommelia. Nonni, nyt olisi homma tehty. Sitten on vain enää tää jännempi osuus sitten, että kuinka paljon kilisee ja kolisee, kun nasauttaa tulille. On mulla tässä nyt vielä semmonenkin, että toi nyt meni poikki jossain kohtaa toi öljytiku putki, että sille tarvitsee jotain tehdä ja no, nesteessä on tietysti vajausta. Niin, näille umpioille täytyy kans jotain tehdä. Ainakin ennen katsastusta taas kiillottaa, niin sit on hyvä. Mutta.
seuraava semmoinen akuutti projekti ton jälkeen on sitten tästä on pölysuojakin jotenkin ihan kuprulla. Mä en tiedä, joku on niitä jollain meisselillä koittanut vähän sorkkia. En oo siis itse sorkkinut. Mutta kumminkin keulastefat vuotaa, niin se on sitten ohjelmansa tuon Audin jälkeen. Mutta siitä en tiedä, että teenkö mä mitä videoustia sen paremmin. Mut joo, täytyy kokeilla nyt, että millä tää narahtaa käymään. Jännitys tiivistyy taas. Esteksi ovet auki, ettei tukehduta käry. Moment of truth. Moment of truth. Totaali tuho vai? Niin, katsotaan nyt. Toinen on ihan sama, vaikka ton korkin jättäisi vielä pois. Nyt on kyllä jännät paikat. Oho. Nyt ei ole hyvä juttu. Mikä helvetti? Pakko olla joku piuha irti vielä. Niin joku ajoneuvo tai joku tämmönen olisi. Pyörähtää käy. Vähän niin. Ei persetti. Nyt ei ole kyllä yhtään hyvä juttu. Pistetään ove kiinni. Mikä hitto? Mikähän ton nyt tekee? Onko siellä jotain asentotunnistimia ollut liittimiä auki? Ei oo ollut. Se melkein niinku hörskähtää, mutta ei sitten kumminkin. Juu, se niinku... Vasta se heti syödä. Eikö se saa polttoainetta? Ei. Mikä helvetti? Klupkrolle. No, älä muuta sano. No ei kyllä ainakaan mitään sen ylimääräisiä ääniä pidä. Ei. Joo, ei se mitään kilissyt eikä kolissu, mutta toi on erikoinen, kun voi perseen reikä, mä sanon. Onpa se nyt. Kyllä se varmaan täytyy katsoa. Eikö sulla ollut joku läppäri, mikä on pyhitetty testerikäyttöön? Voi helvetti. Kun en mä täältä katos mitään johtoja nyhtänyt sillä sen kummemmin, että laturilta oli johdot irti ja sitten näet. Niin, lamppujen piuhat ja tommoset oli auki, että voi saatana. Noniin, nyt tästä tuli sitten kätteen voiteet. Voi helvetti. Katsotaan testerillä vähän, että mitä se sanoo. Voi perse. Oho. Mielellään sä tekisi jotain muutakin kuin tanistaisi tämmöisen kanssa. Tervetuloa. Sitten. Odotat varttiinko se auki? Meinaatko, että varttiin saa odottaa? Tiedostoja on odottamassa levyillä tallentamista. Mitä helvettiä, semmoisia hallusinoitteja täällä. Klik, klik. Auto.com. Ihan uuden karheen Delphi 2015 Release 3. Millä sitä ohitetaan. Eihän tää netissä kai tää läppäri. Audi
Audi, missä se on? Tuossa. Otetaan nyt oikein niinku official A4 tossa. No hitto, täytyykö, eikä Viniä tarvitse tietää. Tosta dieseli, moottorin numero, tossa PRP. Sitten virta päälle. Virta päälle ja olikohan se tosta OPD ainakin yhteys muodostettu. Olisi tänne ottaa se, missä on ne kaikki. No mennään takaisin tonne. New WC, en mä muista yhtään. Ei se tää. Mä oon niin harvoin käytetty tätä. Mä en muista hiukkakatan käyttöä. Ajoneuvotiedot, historia. Jossain piti mikä toi keskimmäinen, mikä on harmaana tai nappula? Puuttuuko sieltä joku valinta? Sitä ei pysty valittamaan, se ei sano aina. Mutta onko se ISS, mikä pitäisi tsekata kaikki järjestelmät? Ei kun hei, katos. Sulta puuttuu sieltä. Ei. Eikö mä muistin, että se olisi täältä ollut No ihan sama. Sä lätään nyt ton kautta sitten. Eikö se ollut täältä sitten? Säätöttiin. Tuolta lue vikakoodit. Aha. No noit on noin vanhat. Tiedän. Pyöräläpän moottori viallinen katkonainen. Ahdinpainesäätö, säätöraja ylitetty. Nokkaakseli asentoanturi virtapiiri, signaali virheellinen. Toi kuulostaa nyt pahalta. Katkonainen. Koitetaan nyt tolla. Joo, tuliko sinne heti jotain? Eikö nyt se väittää juotti yhtä vikakoodi? Tiedänkö, tässä ei mukaan pystynyt niitä kaikkia järjestelmiä? Kyllä tässä mun mielestä semmonenkin on. On. Mutta kun ei ole taas ihan hetkeä ton kanssa panikkoilla. kokeillaan, mitä se nyt sanoo. Kyllä mä nyt pahaa alan epäilee, että onko siellä nyt kumminkin jotain. Purkataan saman tien vikakoodi. Hörähtää vaan. Ihan varmaan on se asentotunnisti. Hehkutulpat, nokkaakseli anturi virtapiiri, arvo rajojen ulkopuolella. Siitä se on kiinni. Joo. No, Ihan varmasti. täytyy kouria sitä ja katsoa, että mikä on hommeli. Meinaan, ei se jako kyllä, niin kyllä mä sen kattoi sen verran muutakin kuin persesilmällä, että se olisi kohdallaansa. Mutta ihmettelen vaan meinaan, kun en mä sorkkinut mitään sitä anturia. Kyllä tää nyt eskaloituko tämä homma nyt. Mä oon meinaan ton yhden kerran vaihtanut ton nokkaakseli-anturi. Se on tuo ihan persepaikassa. Voi, en tiennyt mitä tähänkin taas sanoisi. Voi helvetti. Ootas. Mun täytyy katsoa, että oliks ton liitin jossain. Ei muuten mitään, mutta kyllä se siitäkin voi herjata, että jos se jako on poskellaan. Tuo on toi liitin auki, mutta se on muistaakseni, mikä se oli, mä jätin jotain roikkuun tonne silloin. Muistaakseni ton vanhan kaapelin, kun se meni tuo niin pahoissa paikoissa, että mä en jaksan uutta sitten laittaa samaa reittiä. Olisiko siinä voinut käydä sillä, että mä oon jotenkin hälppässyt siihen, tuossa kun mä oon remmiä nutannut paikalleensa. Milläs tuommoista anturia pystyy testaamaan oikein? Tai no täytyy ainakin nyt
Niin, mä en tiedä, pystyykö sitä millään testaamaan, mutta se vaan haistelee Joo, niin haistelee nuo sakarat tosta. triggerisakaroita. Voi helvetin 16. Niin semmonen tässä selvisi, että kun ottaa nokkaakseli asentoanturilta liittimen auki, niin tää käynnistyy kyllä ja pysyy käynnissä. Tosin tarvii vähän pidemmän startin mitä normaalisti. Ja koitettiin tuolla yleismittarillakin tsekkailla noin nokka-anturisysteemeitä, mutta ei siitä mitään tolkkua tullut. Et tuntuu, että se on ihan hengetön ja tiedoton nyt se anturi. Et täytyy se hommata, mutta kyllä tämä tuntuu käyvää ihan ok, ettei se ainakaan jako pielensä ole. Et täytyy narauttaa se kohta tulille, jahka mä saan ton paisari tuohon paikalleensa ja tällä. Sillä se näyttää perkaavan nyt, mutta mä lähden nyt pikku koelennolle. Ihan siitäkin huolimatta, että nyt on kauhea riski, että moottori toimii vain kampiakseliasento tunnistimen varassa. Oi kamala. Mutta toimiipahan ainakin. Toivon, että tää toimii. Ettei tää nyt leviä aivan saman tien koelento tähän kohtaan. Mutta jako ei ainakaan ole pielessä, se on ihan varma. Koska se ei kävisi näin hyvin, jos se olisi hampaallakin pielessä. Kyllä tää nyt tuntuu niinku ihan pelaava. Katsotaan. Saa varmaan jonkun kuolemantaudin meinaan, kun on tuo puljannut teepaita sillä ei kylmässä hallisee tuossa pihalla. Mutta tää tuntuu toimiva ihan ok. Että sinänsä onnistunut remontti. Auto liikkuu. Mutta ja nyt se herjaa jäähdytin nesteestä. Mä ihmettelen kyllä nokkaakseli asentoanturia, että mitä se nyt taas tilttas. Tämähän on kerran se vaihtanut tähän, mutta ihme, että aika ei ohi. Toki kyllä tää viimeksikin, niin mä muistan, sen takia mä vaihdoin tähän sen nokkaakseli asentoanturin, koska tästä oli akku huonona. Tää nasautettiin apuvirralla käymään, niin sen jälkeen tää alkoi prenkkaamaan ja silloin oli nokkaakseli asentoanturista vikakoodi kanssa. Että en mä tiedä. Että onko ne anturit sitten jotenkin niin herkkiä jollekin jännitepiikeille tai jollekin, että ei ole mitään hajua. Mutta kyllä hienosti toimii. Ei nypi eikä toko mitään. Ja ainoa tuossa nyt on sitten tietysti, kun se on vaan pelkästään niin kuin kampiakseli asentotunnistimen varassa, niin startti on vähän pidempi. Että joutuu pikkasen sahaamaan, mutta muuten tuntuu toimivan ihan ok. Että kiitoksia kun katsoit videon ja voi niitä muitakin videoita katsella tältä kanavalta. Että nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!